Mä oon ratkaisukeskeinen valmentaja Mari ja tänään mä haluaisin keskustella sun kanssa itsetuntemuksesta ja sen tärkeydestä. Mä oon tehnyt tässä pitkää matkaa itseeni vuosien varrella ja mä ajattelisin, että se syvin sinuus, syvin minuus, aito minuus on vähän kuin sipulin keskiosa. Ja kun me tullaan tänne maailmaan, niin meistä on olemassa se syvin keskiosa, se aito minuus. Ja sitten vuosien varrella, kun me kasvetaan ja eletään täällä ympäröivässä maailmassa, niin siihen alkaa kasvamaan semmoisia kerroksia päälle sen meidän aidon minuuden päälle. Ja ne kerroksethan tosiaan sitten muokkautuu tavallaan kaikissa vuorovaikutussuhteissa, mitä meillä täällä on. Suhteessa omiin vanhempiin ja sukulaisiin ja kavereihin ja opettajiin ja harrastusseuroihin ja niiden ihmisiin ja sitten tähän kulttuuriin ja yhteiskuntaan, missä me ollaan. Niin ne kaikki rupeaa muokkaamaan sitten sitä aitoa minuutta vähän joksikin muuksi. Ja meidän persoonallisuudessahan on siis tosiaan sellainen aika pysyvä osa, peritty ja geneettinen, biologinen osa sitä persoonallisuutta. Se ei kauheasti elämän varrella muutu. Mutta sitten tosiaan nämä kaikki muut kerrokset siinä sun persoonan päällä, niin ne kyllä hyvinkin paljon voi muuttaa sua. Ja lopulta voi olla, että sä et oikeastaan ehkä edes ihan tiedä, millainen sä aidoimmillaan oikeasti olet. Ja tässä vuosien varrella mä oon tosiaan tehnyt semmoista pitkää tutkimusmatkaa itseen ja nykyään voin sanoa, että tunnen itseni jo aika hyvin. Ja se, miksi se itsetuntemus on tärkeää, niin mä annan tässä nyt ihan semmoisen konkreettisen esimerkin. Eli mä oon oppinut aikaisemmin sitten tietämään, että minä olenkin sitten introvertti. Ja se on ollut aika merkityksellinen asia mun elämässä. Karikoidusti voi sanoa, että se introverttius ja ekstroverttius on sillä tavalla erilaista, että introvertti ikään kuin väsyy ihmisistä. Se ei tarkoita, etteikö se tykkäisi niistä ihmisistä, mutta se väsyy. Se kanssakäyminen väsyttää, vie energiaa. Ja sitten ekstrovertti taas se ikään kuin saa energiaa, latautuu niistä kanssakäymisistä ihmisten kanssa. Mutta se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö se ekstroverttikin tarvitsisi joskus sitä yksinoloa ja omaa aikaa. Mutta introverttina mä tarviin aika paljon sitä yksinoloa ja omaa aikaa. Sillä tavalla mä saan sitten itselleni lisää jaksamista. Ja siitä, että mä opin tuntemaan tämän piirteen itsessäni, tämän tosi merkittävän piirteen itsessäni, niin on ollut myös sitten kuitenkin vielä aika pitkä matka siihen, että mä oon osannut sanoittaa sitä mun yksinolon tarvetta. Alkuun se tuntui tosi hankalalle ja se tuntui jotenkin silleen röyhkeelle ja vaikealle sanottaa se sillä tavalla pehmeästi ja nätisti. Että sitten se tuli enemmänkin niin, että kun sitä ei osannut sanottaa, niin ei osannut ottaa sitä omaa aikaa ja sitten ja sitten väsyneenä tuli sanottua sitä vähän rumalla tavalla, sitä omaa tarvetta. Mutta tässä vuosien varrella, kun on oppinut tuntemaan itseänsä, niin nykyään osaa jo sitten tunnistaa sen, että milloin alkaa olla oma jaksaminen sillä tolkulla, että nyt ei pysty eikä kykene. Ja sitten suojaamaan tavallaan sitä omaa jaksamista. Ja sanomaan nätisti, että no mutta tänään nyt ei valitettavasti käy. Ja siitä sipulista, mistä puhuin äsken aikaisemmin, niin se matka itseen on minun mielestä vähän niin kuin semmoista sipulin kuorimista. Eli sitten ruvetaan tutkiskelemaan ja miettimään, että mistä tämä kerros minussa on muodostunut. Ja onko tämä minua vai jostakin ulkopuolelta tullutta osaa mun persoonallisuudesta. Ja haluanko mä pitää tämän edelleen osana minua. Ja sillä tavalla niitä kerroksia syvemmälle kuorien pääsee sitten tutustumaan siihen, että millainen pohjimmiltaan on. Ja sitten jos sulla on semmoinen fiilis, että et ole ihan vielä perillä siitä, millainen persoonallisuus sinä tällä hetkellä olet, ja sanon tässä nyt, että millainen persoonallisuus sinä tällä hetkellä olet, koska kuten muistetaan, että sanoin aikaisemmin, että persoonallisuudessa on se suhteellisen pysyvä peritty osuus, mutta sitten se muu osuus siitä persoonallisuudesta, niin se voi hyvinkin muuttua.
varsinkin siinä matkan varrella sitten, kun rupeaa oikeasti tutustumaan itseensä. Ja mä annan tästä nyt ihan konkreettisia esimerkkejä taas. Eli itsetutkiskelua ja itsetuntemusta voi lisätä persoonallisuustestien kanssa. Toiset ajattelee niistä niin, että minähän en itseäni mihinkään lokeroon halua laittaa, mutta se ei tarkoita, että sä laitat itseäsi mihinkään lokeroon. Mä ajattelen niin, että ne on enemmänkin ehkä semmoinen avain oveen, jolla pääsee sinne tutkimusmatkalle itseensä. Ja se persoonallisuus tosiaan voi hyvinkin muuttua. Eli esimerkiksi on näitä Myers-Briggsin 16 persoonallisuustyyppiin ihmisiä jakavia testejä. Niitä kutsutaan MBTI-testeiksi. Olen niitä tehnyt ja jo tässä vuosien varrella itse niitä testejä tehdessäni olen huomannut, että olen muuttunut matkan varrella. Tietty osa pysyy ja tietty osa on sitten lähtenyt muuttumaan. Ja sitten toinen tapa hahmottaa on nämä DISC-tyypit, eli 4 eri värityyppiä persoonallisuuksia. Siitä on kirjoittanut muun muassa Erikson kirjan Idiotit ympärilläni. Olen lukenut sen ja sitten hänen muitakin samaa sarjaa olevia kirjoja aikaisemmin. Ja näitä värityyppejä on käyty sitten tässä Life Coach-koulutuksen teoriaosuudessa myöskin. Ja tässä opintojen ohella, kun tehtiin sitten näitä värityyppitestejä, persoonallisuustestejä, niin siinäkin huomasin sitten tätä muutosta tapahtuneen. Eli aikaisemmin mun persoonallisuus oli jakautunut niin, että olin aika lailla 50-50, sininen ja punainen. Punainen on semmoinen temperamenttinen ja nopea persoona ja sininen on semmoinen hyvin analyyttinen ja paljon rauhallisempi värityyppi. Mutta nämä molemmat on kuitenkin asiakeskeisiä. Eli sitten siinä jakautuu myös niin, että on asiakeskeisiä ihmisiä ja ihmiskeskeisiä ihmisiä. Mutta nyt tässä tätä tutkimusmatkaa ja sipulinkuorintaa tehneenä, niin mä olin edelleenkin suurimmaksi osaksi sininen ja punainen, mutta sinne oli ruvennut tulemaan sitä vihreätä ja keltaista kuitenkin mun niin kuin persoonaan mukaan. Eli sillä tavalla suhtautukaa niihin persoonallisuustesteihin, että sillä voi päästä sinne tutkimusmatkan alkuun, mutta ei se ole mikään semmoinen, että sä oot ikuisesti sitten lokeroitunut siihen, mitä se testi sieltä sulle vastaukseksi antaa. Se on lähtökohta, mikä on tilanne nyt, ja sitten itse tutkiskelua ja tutustumista itseen, siihen todelliseen aitoon minuuteen ja sinne päin pyrkimällä, niin voikin sitten ruveta huomaamaan, että no, tämä tulos on muuttunut, kun olen kuorinut niitä kerroksia minuuden päältä, mitkä ei sitten sitä ihan todellista minuutta kuitenkaan ollutkaan. Ja se itsetuntemus on oikeasti sen takia tärkeää, että silloin sä tiedät, mitä sä tarvit, ja kun sä tiedät, mitä sä tarvit, sä osaat sitä sitten tavallaan pyytää. Ja se tarkoittaa sitä, että sun elämä muuttuu paljon tasapainoisemmaksi ja helpommaksi. Ja totta kai se seurauksena on sitten se, että sun hyvinvointikin alkaa siinä elämässä lisääntyä. Niin suosittelen oikeasti tutustumaan siihen todelliseen itseen.